hopeaa joukkokisassa ja kertoivat neidot, että heillä on aika paljon ollut näitä loukkaantumisia ja nytkin on hieman toivomisen varaa tuossa kunnossa, mutta aika hienosti kuitenkin selvisivät tuosta karsintavaiheesta ja joukkuekisasta, kun sieltä hopean nappasivat. Tässä sitten Romanian voimistelija aloittaa suorituksensa tuota nojapuilta. Hän on Amalia Chicoarta. Nyt harmillinen epäonnistuminen. Putoaminen Stalder liikkeestä oli mielestäni hieman vaikeuksissa jo aikaisemmin, mutta pystyi jatkamaan, niin hän selvästi katsoo valmentajansa suuntaan, että saisi hieman lisää vinkkiä, että mitä nyt. No voi harmillista. Se oli katse Stalder liikkeestä lähtenyt katse, joka sekin sitten epäonnistui. Nyt ei ole kyllä ollut ihan onnistunut aloitus hänelle tähän kisaan. Selvästi hieman epäonnia pelissä. Pak voltti. Ja sieltä hienosti Susunova puolella kierteellä yläaisalle. Näitä tullaan näkemään tässä kisoissa useita. Ja todennäköisesti helpotti alastulonsa tuplavolttiin kerjen. Harmillista, hän on kyllä taitava.